Moikkuu! Mä en tiedä, kehtaanko me tehdä YouTube-video tällä, että mä tissit tiskillä. No en mä kehdannut, mutta mä oon täällä kahvilassa nyt ja täällä on amerikkalaisia puhumassa bisneksestä, joka on mulle suomalaisille todella erikoista, koska mä elän täällä kodittomana ja mut heitettiin ulos tänään vittu riippukeinusta, jos mä olin nukkumassa. Ja tää henkilö alkoi uhkailemaan mua poliiseilla ja suurlähetystöllä ja kaikkea. Mä olin siis pari yötä nukkuu tämmösen hotellin alueella yhdessä riippukeinussa. Mä olin salaa mennyt sinne kodittoman ihmisenä, oikein loisena, mennyt loikkimaan, hippu sinne, loimaa sinne. Ja kaksi päivää ei olla siellä piilossa, kunnes tänään mut bustattiin. Ja sinne tuli erittäin vihainen mies häätää mut ulos sieltä ja sitten vittu tää puhuminen ei onnistu. Tuli häätää mut ulos sieltä. Ja hän oli silleen, että joo, että mä oon ilmoittanut poliisille, mä oon ilmoittanut suurlähetystölle ja sua etsitään nyt täällä. Ja kannattaa olla passi koko ajan mukana, että jos sulla on mennyt yli 90 päivää, niin mä olisin vaan silleen, että ei jumalauta, mä en jaksa, tietsä, jätä mut rauhaan, vittu mä en jaksa. Mä oon oikeesti, siis, mä oon niin väsynyt. Älä ala mulle uhkailee. Sitä vittu, että ala mulle uhkailee. Oikeesti. Siis mä haluun vaan rauhaa. Mä haluun vaan nukkua hyvät yöunet. Mä haluun vaan syödä hyvin. Mä haluun vaan juoda mun kahviin. Ja siellä alat vittu uhkailemaan poliisilla. Ja mä huomasin, että hän vitutti se, kun mä olin niin välinpitämätön. Kun hän siinä uhkaili ja oli niin aggressiivinen. Mä olin vaan silleen, että joo. Ai jaa, okei, no mä voin kyllä lähteä. Ei mitään ongelmaa. Koska mä en oikeesti pelkää. Niinku mitä te voitte mulle tehdä? Lähettää Suomeen vai? Ai jaa. Tai niinku tehkää mitä vaan. Lähettäkää vankilaa, tappakaa. Mä oon silleen ei kiinnosta, koska mä tiedän, että se kuka mä oon, tää sielu on ikuisesti elossa. Ja on ikuisesti kokemassa olemassaoloa, niin että tappakaa vaan, niin mä menen seuraavalle dimensiolle, menen vittu UFO kyytiin, seuraava tähtijärjestelmä, haistakaa paska, mä en jaksa tätä maapallon menoa, tää on niin tylsää. Tai se, että kun täällä oletetaan, että täällä pitäisi elää paskaa elämää, täällä pitäisi niinku mennä töihin vai? Siis töihin. Minun. Täällä oletetaan, että sä menet töihin paskalla palkalla, tuhlaa elämää, tekee töitä jollekin toiselle ihmiselle. Minä en tommoista halua. Sitten kun tekee omalla tavalla, sit kun on oikeasti koditon ja on hypännyt ulos tästä paskasta yhteiskunnan järjestelmästä, sit sä ootkin pahin mahdollinen ihminen, mitä voi olla. Järkyttävä rikollinen, siis trespassing, vittu toisten private property, niinkö? Mä oon niin pahaa. Siis mulle tänään sanottiin, että sä oot aiheuttanut viimeisen viikon aikana kaikista eniten pahaa täällä. Ai, niin, mietitään mitä mä oon tehnyt viikon aikana. Okei. Mä oon jättänyt yhdelle maksamatta vahingossa. Mä oon nukkunut yhden hotellialueella, sitten toisen hotellialueella. 3 asiaa tehnyt viikon aikana. Mä oon nyt niinku pahin vihollinen sinulle, miehelle, aijaa. Justis. Tai jos mä saisin vielä puhuttua tähän jotain, nyt on tosiaan Merkuriuksen peruutus tuolla Astrologissa taivaalla. Eli sanat menee vähän päin vittuun, tulee väärinymmärryksiä ja tuntuu, että ei saa ajatuksia tulee ulos. Tai on paljon sanottavaa, mutta sitten ne ei vaan tuu ulos. Mullakin on paljon sanottavaa, siis mulla on todella paljon ajatuksia tästä aiheesta, kun mä oon nyt niinku täällä mun kotikylässä hyvin tunnettu persoona. Mut
silleen vihattu. En mä sano, että mä oon vihattu. Kyllä mä huomaan, että jotkut arvostaa mua ja sitä mitä mä teen. Sitten mulla on täällä hyvän päivän tuttui. Ja sit mulla on täällä supporttaajia, jotka välillä antaa ruokaa. Eilen mä sain papaijaa yhdeltä vanhalta naiselta. Et silleen. Ja muutenkin eilen oli jännä juttu, kun mä olin tuolla hotellialueella, jos mut heitettiin ulos, niin mä olin siellä. Ja ne eilenkin siis alkoi uhkailee poliisilla, kun mä olin heidän alueella. Tää hotelli on siis semmonen metsähotelli, semmonen, missä on paljon puita ja luontoa. Niin mä olin siellä. Mä olin menossa heidän vesiputoukselle. Sitten kun mä olin kävelemässä sille vesiputoukselle, mulle aletaan sanoa, että hei, tää on private property, sun pitää mennä vittuun. Mä sanoin, että en oo kyllä menossa vittuun, että tää on luontoa, että mä oon luonnossa kävelemässä. Sä et omista luontoa, vitu homo. Ja mä jatkoin kävelemistä, mä sanoin hänelle, että soita vaan poliisit, soita vaan. Sitten oli silleen, että joo mä soitan ja lähti pois. No mut sitten mä tein semmoisen fiksu idean. Mä en mennytkään sinne vesiputoukselle, vaan mä tein semmoisen kaaren. Mä kävelin metsän poikki tänne mun riippukeinuun. Ja sit meninkin sinne riippukeinuun chillaa, et poliisi ei saanut eilen mua kiinni. Vaan mä olin siellä chillaa mun riippukeinussa. Tälleen.